No ne joutuu tulla poissa. Jää. Tässä mun vierestä pyöris. Vakoil. Siin kaks jätkä. Kolme jätkä. Liikkuu sit se. Yks lähti oikeelle. Kummatkin lähtee. Pingaassa toinen, niin toinen kaveri on pienessä. Tää lähti, yrittää lähteä kiertämään. Vittu, mikä turnonni, hä? En mä näe. Etkö? Voi vittu. Mä luulin, et sun niin bunkkeri sisään.